Lautella. Joo, mutta se oli vähän semmoinen sillä, että kyllä se oppisi ihan nätisti sen auto. Joo. Ei. Mutta on nyt vähän tämmöistä, että voi treilata. Niinpä. Senpä se. Niin. Mis nyt? Voi. Sitä sattuu tai hyppää. Joo, eikö kato? Se on jotenkin jumissa, kato. Se on jotenkin kipeä, kun nyt vaikka törkeä oudon näköinen. Hyvä Edi. Ei vähän.